Niilo Mäenpää, Inter Ilves tänään harmittavasti 2-3. Summaa vähän päivän peliä. No joo, eka puokki oltiin 2-0 häviällä, mutta hyvin noustiin 2-2 ja sitten se peli alkoi tavallaan vähän uudestaan, mutta ei sitten tokalla puokilla saatu tehtyä maali, vaikka oli muutama hyvä paikka ja sitten Ilves pääsi rankaseen ja sitten ottivat voiton täältä. Että harmittaa tosi paljon, että oli 3 pistettä otettavissa ja oltaisiin voitu päättää tämä meidän hyvä kuukausi voittoa, mutta tällä kertaa hävittiin. Niin tällä kertaa näin, mutta sait kuitenkin avattua oman maalitilisi Veikkausliigassa. Onnea siitä ja kerro vähän tuosta tilanteesta. Joo, kiitos. Olisiko Kuninkaan Mikko antanut kulman potkun ja sitten olisiko Juuso päässyt jatkaan siitä ja sitten pääsi aika läheltä pistään pallon bussiin. Kiva saada eka maali kotikentällä. Sikäli päivä on myös ollut hienoa, että nousit pikkuhuhkajien joukkueeseen. Oletko yhtään ehtinyt maistella tuota uutista? No vähän. Juha Malinen soitti mulle aamulla ja sanoi, että ottaa mukaan sinne, mutta en mä sitä sen ihmeellisemmin ole kerennyt vielä miettiä. Lähdetään ensi viikolla sinne ja katsotaan sitten, miten siellä menee. Niin, oma ensi viikkos menee siinä. Muu joukkue ehkä saa enemmän huilia KPV-matsiin 2 viikkoa aikaa. Miten joukkue tässä valmistautuu? Mulla joukkueella on pieni huili tuossa ja sitten palataan reeneihin ja sitten lähdetään KPV:tä kaataa. Kyllä me lähdetään 3 pistettä ottaa sieltä. Kiitos Niilo ja tsemppiä reissuun. Kiitos.